Tervetuloa jälleen Tuplaamo-podcastiin. Täällä puhutaan asioista, jotka merkitsevät yrittäjälle. Aikaisemmin tässä syksyn mittaan on linjattu muun muassa, että myynti on yrittäjän tärkein tehtävä ja että 1/3 yrittäjän ajasta pitäisi kulua myyntiin. Mutta minkälainen tämän yrittäjän sitten oikeastaan pitäisi olla, jotta voisi menestyä myynnissä? Eli onko esimerkiksi tällaisella yrittäjän plantulla mitään mahdollisuuksia? Katsotaan, että mitkä ne on ne oikeasti ne tekijät. Käydään läpi ne yksi kerrallaan, jotka siis yleisen viisauden mukaan tekee sen hyvän myyjän ja miten ne oikeasti vaikuttaa myyntituloksiin. Ja sitä onnistuvan yrittäjämyyjän kuvaa rakennetaan yhdessä Tuplaamo-podcastin vakiotutun eli Pasi Raution kanssa. Tämän jakson jälkeen sä pystyt sanomaan suoraan sun peilikuvalle, onko susta myyjäksi vai kannattaako luovuttaa saman tien. Tämän jakson sinulle tarjoaa Expo-matto. Jarkko sieltä hoitaa tiiminsä kanssa teille matot messuille ja toimistolle ja vaikka terassille. Jos tekee mieli omaa tekonurmikenttää, niin sekin järjestyy. Ja nyt, jos sulla on missään sellaista paikkaa, missä meinaa jalat palella, niin ratkaisu sinne on termomatto. Vaikka juurikin sinne terassille, kun tassuttelet sinne saunasta, niin on mukava viilennellä, kun siellä jalkojen alla on tämmöinen pehmeä ja lämmin matto. Täällä on pohjana tommonen solumuovi, vähän niin kuin retkipatja ja sen päällä sitten toi mattopinta on muuten sitten todella mukava käytössä, voin kertoa omasta kokemuksesta. Ei tarvitse miettiä mitään lattialämpöjä, vaikka lasitetulle parvekkeelle tai kylmään eteiseen tai kellariin. Täräytät vaan palan tämmöistä mattoa siihen kulkureintille, niin avot. Eikä jää kyllä tyylistäkään kiinni, on nimittäin 4 eri värivaihtoehtoa, antrasiitti, beige, tämmöinen harmaa, tummanruskea. Jos yhtään kotona jalkapohjia paleltaa, niin nyt kannattaa suunnata osoitteeseen expomatto.fi. Etsi sieltä kaupan puolelta termomatto-ostoskoriin. Käytät siellä koodia tuplaamo25, siis tuplaamo25, niin saat 40% alennuksen termomattopaketista. Lämpöä jalkojen alle suoraan kotiin toimitettuna kyllä maistuu. Leveyksiä on 2 kappaletta ja mittaahan sitten niin paljon kuin tarve vaatii. Tämä tarjous on voimassa vuoden loppuun, joten kannattaa pitää kiirettä. Siis expomatto.fi ja koodi tuplaamo25, 40% alennusta, ei muuta kuin kipin kapin ostoksille. Millainen siis yrittäjän pitäisi olla, jotta voi menestyä myynnissä? Siitä puhutaan ihan justiinsa ja meillä on täällä Tuplaamo-podcastin vakiotuttu paikan päällä. Pasi Rautio, tervetuloa Pasi. Heipä hei, vakiotuttu. No niin. Meillä ei täällä, niin kato, me ei vieraiden kanssa enää puhuta ollenkaan, me puhutaan vain tuttujen kesken. Kyllä. Se on jännä sillä lailla, että kun ihmisten kanssa puhuu, niin niistä tulee tuttuja. Sehän on vähän niin kuin myyjänkin hommaa itse asiassa ja siihen mennään kohta. Mutta hei, mitäs sun syksyyn on kuulunut? Siitä on aikaa vierähtänyt varmaan taas se 5 viikkoa, kun on täällä viimeksi lauteilla istuttu. Joo, sen verran aikaa kulunut, että en muistanut yhtään, mistä viimeksi puhuttiin, ja itse asiassa totesin just tuossa, että niin kuin toi marraskuu katosi jotenkin sellaiseen syvään mustaan aukkoon, että oli juuri sellainen olo, että kirjanpitäjälle laitoin viestin, että kuitit on järjestelmässä ja nyt se pitäisi taas laittaa. Ja tuntuu, että se oli just eilen, kun sen lähetti. Ei, syksy on mennyt nopeasti ja luojan kiitos. Ehkä jotenkin voisi kuvailla monipuolista, että on saanut istua myyjän mukana myyntikäynneillä ja ollut sitä perinteisempääkin juttua ja sitten juuri tulen keikalta, jossa sitten puhuttiin tänään aivan muusta kuin myynnistä. Että asiakaskin sanoi, että on kuvaili, että on nähnyt minulta tarpeeksi monta myyntikoulutusta, että nyt oli kiva nähdä muutakin. En tiedä sitten, miten sen pitäisi ottaa, mutta joo, puhuttiin tänään läsnäolosta. Puhuin niin
rajusti läsnäolosta, että oma läsnäoloni on tällä hetkellä aika heikkoa, mutta olen paikalla. No se on ihan hyvä lähtökohta. Siinä on mikki ottaa talteen kaiken ja niin, mitä nyt sitten sattuukaan suusta tulemaan. Hei, toi mitä kuvailit marraskuusta, niin sehän tunnetaan kaikiten noin yleisesti nykyään nimikkeellä mörönä perse. Kyllä se tietysti oli siinä hetken aikaa lumimaassa, niin oli vähän kirkkaampaa, mutta mörön perseestä tuli mieleen Donald Trump. ei siitä. No niin, ja tämä Pasi, kun kuvailit suomalaista marraskuuta, niin mitenkäs sä myisit Donald Trumpille golfloman Suomessa? Mistä lähtisit perkaamaan? Mitkä olisi ne vahvuudet? Kyllä mä sanon, että vahvuus olisi, että tervetuloa golflomalle marraskuussa Suomeen, koska yksikään paparazzi ei pystyisi kuvaamaan sitä hänen paskaa pelaamistaan millään muotoa, että saisi aivan rauhassa pelata Suomen pimeydessä. Kukaan ei huomaa, kun vähän jalkaterällä sitä palloa sopivampaan asemaan. Ei löydy sellaista linssiä, että pystyttäisiin täällä kuvaamaan mörön perseen aikana. Joo. No, mutta siinähän se oli. Loistavaa. Näin se myyntiammattilainen kyllä osaa vetää oikeista naruista, näinhän se menee. Kyllä. Toivotaan, että joulukuussa me saamme vähän enemmän valoa ja sen tämän valon juhla tulee, niin silloinhan se tietysti tarkoittaa, että kaikkialla loistaa, mutta nyt on aika yrittäjän loistaa myyntihommissa, tai onko sitä loistetta? Semmoisissa yleisissä mielikuvissahan ihmisillä otetaan tuosta, mennään Hämeenkadulle ja pysäytetään 100 ihmistä ja heiltä kysytään, että minkälainen myyjän pitää olla tai että minkälainen myyjä on, joka pärjää, menestyy. Siellä on lukuisia erilaisia mielikuvia. Toisaalta sieltä varmasti löytyy ne muutamat, jotka nousee sieltä esiin. Ja kun tavan kansalaisilla ne on tuossa, niin sehän tarkoittaa, että valtaosalla yrittäjistäkin on nämä samat asiat mielessä. Mitä siltä myyjältä vaaditaan? Ja tämähän on sellainen hyvin usein kuultu erilaisissa yrittäjien tilaisuuksissa on se, että kun mä en ole myyjä. Mä en ole yhtään myyjä. Ja kun näin sanotaan, niin sehän tarkoittaa, että on olemassa joku mielikuva, että minkälainen se myyjän pitäisi olla. Ja nythän me siis katsotaan listaa läpi, että minkälainen se myyjän sitten oikeasti, kun yrittäjän pitää oikeasti olla, että siitä myynnissä voisi onnistua. Tämä on hauska, kun me koko ajan meinaa sekoittua nämä myyjä ja yrittäjä ja mitä aikaisemmin jo sanoin, että myynti on se yrittäjän tärkeä homma ja 3/3 ajasta pitäisi kuulua myyntiin ja markkinointiin, niin kaukanahan ei olla siis siitä, että siinä olisi yhtäläisyysmerkki, että yrittäjä on myyjä. Kyllä. Mutta yritetään nyt pitää nämä sen verran erillään, että puhutaan, että minkälainen yrittäjän pitää olla, että voi menestyä myynnissä. Hyvää yritetään. Ensimmäisenä meillä on nyt täällä listalla sana supliikki. Eli pitääkö oikeasti, tai siis pitäähän oikeasti ihan selkeästi, niin pitää pystyä iskemään juttua ihan kenen tahansa kanssa, ihan aiheesta kuin aiheesta. Tosta vaan heti lähtee juttu rullaamaan, eikö niin? Joo, luonnollisesti. Ja nyt niin kuin toi sana supliikkihan on varmaan monelle heti jo niin kuin nuorisokielellä red flagit on pystyssä. Ja hälytyskellot soi, se nähdään meillä negatiivisessa sävyssä. Ajatellaan, että se on nyt nimenomaan sitten se sellainen, että myyjän on oltava tarinan iskiä. No siinä piilee, niin kuin sanoit, siinä piilee vissi totuus, että kyllä yrittäjän
täytyy kyetä keskustelemaan ihmisten kanssa. Ja sitten sen mutta kun lauseen perään yleensä tulee aina se, että mut kun mä oon introvertti ja mä en jaksa ja mä en oikein tiedä mistä. Ja eikä se ole aina edes introvertti, joka tulee sanomaan, että siellä on ekstroverttiakin yrittäjiä, jotka ajattelee, että he ei ole yrittäjiä, mutta he kokee vaikeaksi mennä keskustelemaan toisten ihmisten kanssa. He ei tiedä, mistä niin kuin keskustellaan. Saati sitten, että asiakkaiden kanssa, että kyllä se kyky pitää löytyä, käydä erilaisia keskusteluita ja aloittaa keskusteluita. Nimenomaan se olisi tärkeää, että kykenisi aloittamaan keskustelut. Ja se niin kuin neuvo, jonka yritän aina antaa niille, jotka kokee sitä introverttia tai on introvertteja, kokee sen kautta sitä asiaa, että he ei halua olla tai kun he ei saa energiaa ihmisistä ja ei halua altistaa itseään niille sellaisille supliikeille, jotka taas tuntuu tyrkyiltä, niin se jotenkin, millä siitä voisi päästä eroon tai löytää sen oman supliikkiutensa, on se, että opettele kysymään hyviä kysymyksiä. Se on hyvä keskustelun aloitus, on se, että koska käytännössä katsoa jokainen ihminen haluaa kuitenkin puhua itsestään. Ja jos et sä koe sitä sellaista, että sulla se supliikki on jotenkin luontevaa, nyt olisi pitänyt katsoa se supliikin etymologia, että mistä se tulee. Todennäköisesti ruotsin kielestähän se tulee se sana. Mutta se, että olisi kykyä käydä tai luoda niitä keskusteluita, että se piisaa niin kuin hyvinkin. Ja sitten niin kuin supliikin alle jotenkin mun mielestä menee tuolla se, että niin kuin osoittaisi jonkunnäköistä innostusta edes. Sekin on, se koetaan niin kuin innostus ja supliikkius koetaan tyrkyksi. Siis tämä on jotenkin kummallista, miten me koetaan, että kun on toinen, joka on innostunut asiasta. Mutta toi supliikki on mun mielestä sellainen, että kyllä siellä pitää opetella se keskustelun avaukset. Sun pitää kyetä käymään niitä keskusteluita erilaisista asioista ja erilaisissa tilanteissa ja erilaisista näkökulmista. Ja sen ei aina tarvi ja useimmiten sen ei mun mielestä tarvi edes olla myynnillinen sen keskustelun. Kun se, että jos sä saat toisen ihmisen kiinnostumaan itsestäsi tai sinä kiinnostut toisesta ihmisestä, niin se yleensä aina jossakin vaiheessa menee sinne, että no mitä sä teet, miten sä voit mua auttaa tai hei mä voin auttaa sua tossa jutussa. Ja se menee vähän niin kuin luonnollista polkua pitkin siihen, että mitä te nyt myytte. Niin siis toi on just, että tässä googlasin sujuvasti, supliikki tarkoittaa sujuvaa puhetaitoa, etymologiaa mä en tässä nyt kerinyt lähteä etsimään. Se on myös ollut aikanaan hakemuskirje. Tai anomuskirjelmä. No niin, mutta siis se, että miten se ajatellaan, että mitä se supliikki tarkoittaa, kun puhutaan myyjästä, niin just toi, että se ajatus siitä, että se supliikki-ihminen on ikään kuin se, joka pitää yllä sitä keskustelua. Mutta myynnin näkökulmasta nimenomaan siis supliikki positiivisessa mielessä olisi sitä, että saa sen keskustelun auki ja sen jälkeen saa sen toisen osapuolen puhumaan. Ja tämä on sellainen, mä olen aikaisemmissa tuplaturinoissa esimerkiksi olen aikanaan maininnut useamman kerran appiukkoni, joka on sellainen, että se jää suustaan kiinni ihan joka paikkaan. Entinen myyjä eläkkeellä ollut toki vuosia, mutta nimenomaan se, että hän saa ihmiset puhumaan, tai siis se saa nyt lainausmerkeissä, ei hän sitä tavoittele, mutta hän vaan saa sen keskustelun auki ja osaa kysyä jotain sopivaa niin, että ihminen alkaa puhua omista asioista. Ja just se, että me tykätään omista asioistamme puhua, niin sillä tavalla se on niin kuin positiivinen, menee positiiviselle puolelle, mutta sitten just se, että jos se on niin kuin sellainen,
ja me mennään kohta enemmän tuohon puhumiseen, mutta että jos se on niin kuin sellainen, joka puhuu vaan koko ajan, niin eihän me sellaista ihmistä jakseta. Ei kukaan jaksa, siis, tai no joku voi jaksaa, mutta kyllähän ne koetaan niin kuin vastenmieliseksi sellaiset tyypit. Mä tartun nyt tuohon, mikä se oli, se suplikki on siis sujuva puhetaito, eikö se niin ollut? Niin. No, siellä yleensä, jos ajatellaan tuossa supliikissa vähän vielä, että jos tässä nyt halutaan antaa konkreettisia vinkkejä, että miten voisit olla parempi myyjä siinä peilin edessä todeta, niin kyllä se lähtee sieltä peilin edessä myöskin se harjoittelusta, että koska monellahan on se, että onpa sitten intro, extro tai ambivertti, mitä tahansa, niin se esiintymisjännitys voi olla jokaisella. Että kyllähän se lähtee siitä, että mieti ensinnäkin niitä semmoisia hyviä avauskysymyksiä. Ja se ei ole, onko säitä pidellyt tai onko kauppa käynyt. Se on huono kysymys, mutta miettii niitä hyviä kysymyksiä ja sitten harjoittelee niitä. Ja tästä on itse puhunut niin paljon, että tuntuu jotenkin typerältä sanoa se jälleen kerran ääneen, mutta se on vaan pakko sanoa, että kyllä se vaan on se, että osaa esitellä ensinnäkin itsensä, niin siinä on jo niin kuin hyvän supliikin alku, kun sen tehokkaan esittelyn. Sen jälkeen osaat kysyä niitä hyviä kysymyksiä ja johdatella ihmistä kertomaan itsestään lisää. Koska sehän se niin kuin sun ei tarvitse kertoa ensimmäisenä, että mitä sä myyt ja mitä sä teet, jos sä tommosessa noin niin kuin kohtaamiskontekstissa saat ihmisen puhumaan, että mitä hän tekee. Ja sä pääsit kyllä kertomaan jossain vaiheessa, että miten sä voisit häntä auttaa. Tai sitten todeta hiljaa, että hei, mä en nyt voi tätä ihmistä auttaa millään lailla. Niin, että kyllähän toi on niin kuin sellainen asia, että kun yleisesti ajatellaan, että se pitäisi olla joku myötäsyntyinen ominaisuus, taipumus siihen supliikkiin. Mutta se, että puhuttiin tuossa golfista, sä voit opetella pelaamaan golfia niin paljon, että sä saat green cardin, eli sä saat mennä kentälle, mutta ei sun tarvi olla siinä huippu, jotta sä voit mennä ihmisen kanssa pelaamaan golfia ja joillekin se voi olla bisnesmahdollisuus, mutta siis niinku se, että ihan sama tässä näin, että ei sun tarvi olla huippu, jotta sä osaat tarpeeksi. Ja ihan niin kuin siinä golfissakin, niin sä opit kyllä, siis kuka tahansa oppii pelaamaan golfia sen verran, että voi mennä kentälle. Kyse on vaan siitä, että sä jonkin aikaa harjoittelet. Sä mietit, että miten tämä pitää tehdä ja harjoittelet jonkin verran ja sitten tietysti mielellään niin kuin harjoituksia siellä todellisessa ympäristössä, eli että oikeasti ihmisten kanssa juttelee. Mutta siis niin kuin mun mielestä niin kuin hyvä harjoitusmaasto on esimerkiksi päivittäistavarakauppa. Mene sinne kassalle, jossa on ihminen. Älä mene siihen automaattikassalle. Mene sinne kassalle, jossa on ihminen ja sano sille jotakin. Kaikki ei vastaa, mutta useimmat vastaa, koska he on kuitenkin kohtaa paljon ihmisiä, niin he on kohdannut erilaisia tilanteita. Et sä siinä rupea kysymään, että mitenkäs teillä kotona, mutta edes jotain sanoo siinä. Keskustelua vähän auki. Niin, kyllä se on. Ja kun ne on pieniä lauseita, ne on jotakin pieniä huomioita jossakin, että se voi olla vaikka se pieni kehu, että jos on kivan väriset kengät tai kivan näköinen paita. Se voi olla myöskin se, tai kyky vaan huomioida se toinen ihminen jollakin pienellä asialla, niin siitä se keskustelu yleensä lähtee. Yritän saada nyt päähän nimen taitavasta tällaisesta, niin kuin poliitikot tietysti on osa aika taitavia, oppinut vuosien varrella siihen, että miten kohdata ihmisiä eri paikoilla. Ilkka Kanerva, nyt se nimi tuli mieleen, hänhän oli niin kuin puheiden mukaan niin kuin ilmiömäinen tässä, kykeni muistamaan jopa ihmisten etunimiä tai ainakin saamaan sen tunteen toiselle ihmiselle, että muistaa hänet ja aloittamaan niitä lyhyitä pieniä keskusteluita, mutta menemään myös eteenpäin nopeasti. Häntä on kehuttu siitä monessakin erilaisessa yhteydessä,
että vaikka oli kuinka niin kuin marinoitunut ja kokenut poliitikko. Niin ja kuinka paljon kohdannut ihmisiä, niin jos muistaa nimiä oikeasti sieltä seasta. Niin kyllä. Mutta toiset kykenee, toiset on oppinut siihen ja se vaatii, kyllä niin kuin tuommoisessa, jos ajatellaan sitä, että nyt me ollaan tätä viety tietysti aina aika paljon tässä puheessa, nyt ollaan viety erilaisen niin kuin verkostoitumisen tai kohtaamisen, mutta sitten tietysti kyllä se siinä, niin kuin, jos ajatellaan nyt sit puhtaasti sitä myyntiä, niin kyllähän se myynnin ensimmäinen tehtävä on selvittää ne asiakkaan tarpeet, arvot, kivut, haaveet ja toiveet, ja se lähtee niillä hyvillä kysymyksillä liikkeelle, käydä sitä keskustelua. Sitten tietysti tästä Supliikista vielä niin kuin voisi sitäkin tänä aamuna itse asiassa oli, että kun yksi asiakkaani järjestäjä, jonka kohtasi ja hän pyysi kollegaltaan anteeksi, että hän meni suoraan niin kuin asiaan, että hei tehkää niin, näin, noin. Jätettiin hyvän aamun toivotukset väliin, koska hän on niin tekemisen orientoitunut. Tavallaan niin kuin just sekin, että kyllä sitä kykyä siihen supliikkiin, siis sellaiseen keskusteluun ja myöskin tunnistaa, miten sitä viedään eteenpäin, koska sitten myöskin se toinen ääripää, että ne ihmiset, jotka esimerkiksi menee nopeasti asiaan, niin saattaa toisesta tuntua tosi töykeältä, että jos mennään suoraan tai jotenkin muuten. Vaikka meillä kyllä kuuluu niin kuin ehkä suomalaiseen jotenkin keskustelukulttuuriin, että me kuulostetaan töksähteleviltä, ollaankin joskus sitä, että kun meillä ei sitä sellaista small talking kulttuuria ehkä ole, nykyään enemmän, mutta että ei sitä ole. Katso juuri, luin Neil Harveykin Poistetut kohtaukset elämänkertakirja, joka oli hämmentävä elämänkertakirja. Moni kysynyt sitä, että jolle on kertonut, että olen sen lukenut, sanoi, että kannattaako se lukea. Mä sanoin, että en mä tiedä, se oli hämmentävä, mutta lue se. Ja sitä myöten palasin Yle Areenaan ja katsoin Sisko ja sen velisarjan, jossa täytyy kyllä sanoa, että niin kuin tällaisesta, että siihen tarvittiin yksi britti, joka tuli ja kirjoitti sen auki sen suomalaisen keskustelun ja puhumisen kulttuurin valtavan mahtavan dialogiin, jota tietysti kaksi upeata näyttelijää, Tuija Ernamo ja Ilmari Saaralainen, se vetää siinä. Mutta siinä oli jotenkin niin kuin mun mielestä täydellinen kuva siitä meidän keskustelukulttuurista, siitä supliikista, että millaisia me ollaan. Kyllähän toi niinku, että joo, tykätään mennä asiaan, puhua asiasta, että Suomessa se small talk on vähempää, mutta kyllä kuitenkin aina kun menee jonnekin tapaamiseen, taikka siis niin kuin Teams aukeaa siinä, niin kyllähän me nyt jotain siinä puhutaan ensin, ennen kuin mennään siihen asiaan. Sellainen, niin kuin, en mä nyt tiedä, ei se nyt ehkä niin kuin jäänmurtamista ole, mutta ikään kuin semmoista käynnistelyä tähän näin. Ja niin kuin, ihmiset on yleensä myös kiitollisia siitä, kun joku sen tekee. Siis sellainen, että siis jos ollaan, varsinkin jos ollaan vieraita toisilleen. Tuossa niin kuin esimerkki, tyttäreni oli kesävaihdossa ja se oli tuolta Rotary-järjestön kautta ja siellä oli sitten koulutuksia ja siellä oli vanhemmat mukana ja näin poispäin. Ja sitten siellä oli jotakin ryhmätekemistä. Niin kun sen huomaa, kuinka ihmiset vapautuu, kun joku, ventovieraita tässä ollaan, niin joku ottaa niin kuin asiakseen aluksi sanoa jotakin, ehkä jotain pikkusen humoristista tai jotain sellaista, niin kaikki vähän niin kuin puhaltaa ulos, että no niin, nyt tässä voidaan ruveta juttelemaan. Ja ei siis, nämä on ihan niin kuin perusjuttuja. Se voi olla viittaus johonkin, mitä nyt kaikki tiedät, että tapahtui eilen, tai just joku sanoi siinä, ennen kuin jakauduttiin ryhmiin, niin joku heitti jotain ja siitä heittää vähän niin kuin vitsiä tai jotain tällaista, se ei ole mikään mun mielestä sellainen, niin kuin, että sulla myötäsyntyisesti on tällainen taito, vaan että se on ihan vaan niin kuin, että sä ajattelet, että tommosella voisi tuohon lähteä. Ja varmasti siinä se esiintymisjännitys voi olla oikeasti niin kuin, kyllä
mukana, että se saattaa jäädä tekemättä. Joo, tuosta tuli mieleen tuosta verkkomaailmasta, joka tietysti on osa sitä yrittäjänkin arkea tänä päivänä, niin siinä meillä on vielä mun mielestä tapakulttuuri kehittymättä. Me ollaan sellaisessa välitilassa, että jos niin kuin meillä on katoamassa jopa niin kuin kättelyn, teitittelyn kulttuuri, esittelyn kulttuuri on kadonnut, että joku esittelee, ylempiarvoinen tai vanhempi esittelee nuoremman toiselle ja näin poispäin. Nämähän on meidän tapakulttuurista kadonnut, koska joku ei ole pitänyt sitä yllä. Sitten me ollaan yhtäkkiä hypätty verkon maailmaan, jossa kellään ei ole minkään näköisiä niin kuin sanottuja tai sanomattomia niin kuin tapoja. Ja tässä meillä on mun mielestä vielä kehityksen paikka jokaiselle yrittäjällekin, että jos sä meet tapaamiseen, niin mun mielestä se olisi hyvä sopia tai ainakin koolle kutsuja johtaa sitä niin kuin tilaisuutta tai pyytää toista osapuolta johtamaan tai esittelemään toiset ihmiset täällä. Ja jotenkin, että kyllä mä ainakin koen vielä sellaisia vaivaannuttavia hetkiä välillä, kun menee, jossa on paljon eri organisaatioista ihmisiä ja kukaan ei oikein nappaa sitä odotteluhetken sekoilua niin kuin tavallaan jotenkin johdetusti siihen, että kuka esittäytyy ja sitten kun aletaankin esittäytymään, niin sitten joku pompsahtaa sinne paikalle, mistä tämän mikrofonin saa päälle ja kuuluuko mun äänet ja että tavallaan sieltä meillä puuttuu se sellainen tapakulttuuri vielä. Mutta sellainen käytännön ohje on, että jos sä kutsut, sinne tulee vaikka useampia eri ihmisiä tai asiakkaata tulee useampi ihminen, niin on se, että hei mä oon se ja se ja nopea esittäytymiskierros, keitä te ootte nyt sieltä, niin päästään tässä sitten alkuun. Joka on ennen tapahtunut kuitenkin siinä kohtaamisessa ja meillä on ollut siihen tietty kaava. Sekin on sen supliikin ja sen sellaisen sujuvan puheen ja niin kuin kanssakäymisen perusohjeita. Laitetaanko yrittänyttä? Okei, supliikki, ihan jees, sitä voi oppia, mutta sitten myyjä on ylipäätään, eikö niin, kova puhumaan. Ja se on sillä lailla kova puhumaan, että se puhuu vastapuolen pyörryksiin. No joo, tämä on se harhaluulo, niin kuin, harhaluulo numero 1, että pitää kyetä puhumaan ja olla supliikki. Sehän on se ja sitten se, että kun mä puhun oikein paljon, niin sitten lopulta, ja siellä käytetään sitä korkeapaineenkin taktiikkaa, että puhumalla puhutaan niin kauan, että asiakas antaa periksi. Valitettavasti tätä mallia käytetään vieläkin. Mm-hmm. Ja sitä näkee edelleenkin, no mä oon nyt suututtanut jo niin monta porukkaa kuulemaan, että kauppakeskusten käytävillä olevat nuoret nälkäiset myyjien alut, niin heille opetetaan valitettavasti malli, jossa se korkeapainetekniikalla piirrellään vihkoon numeroita ja alleviivataan ja jatketaan ja 6 eikään ei ole ei. Näitä nähdään valitettavasti vielä edelleen, että meillä on kuluttajakauppaa tekeviä ovelta ovelle reklamaatioita erilaisia, jossa oikeasti käytetään sitä, että puhutaan pää niin pyörälle tai niin väsyksiin asiakas, että se myöntää sen siellä. Ja niin kun, kyllähän tämä nyt on vastenmielinen tapa tehdä ylipäätään asioita. Se, että me väkisin väännetään se jotenkin, että asiakas on niin pyörällä päästä, että se ei kykene enää mihinkään loogiseen ajatteluun, vaan se piirtää sen nimen sinne paperiin. Ei missään nimessä tavallaan, että kyllä pitää kyetä puhumaan asiaa, olla sujuvaa puhetta. Siinä mielessä, jos ajatellaan yrittäjää, niin tänä päivänä myöskin se, että mennään vähän ehkä syvemmälle tässä nyt sinne esiintymistaitoihin, että tulee tilanteita, jossa sä joudut esiintymään isommalle massalle. Niin siinä vaiheessa sä tarvit kyllä niin kuin puheen lahjaa, tai ei se ole edes puheen lahjaa, vaan se on harjoiteltua puheen taitoa. Mutta se on täysin mennyttä maailmaa
Ja se on täysin, mä en allekirjoita sitä myyntitapaa, jossa me puhutaan asiakkaan pääpyörälle niin, että nimi tulee paperiin. Se johtaa kyllä ihan 100% varmuudella reklamaatioihin ja kaupan peruuttamisiin ja kuuluisaan 2 kertaa yhdellä iskulla, eli ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun sulla tilataan jotakin. Ja taatusti sillä taktiikalla saadaan sitä kauppaa aikaiseksi ja liikevaihtoa aikaiseksi ja sitten siellä on niitäkin, jotka ei uskalla tai kehtaa reklamoida, koska ne syyttää itseään yön pimeydessä ja hakkaa itseään saunakiululla selkään, että minä tein huonon valinnan, mutta en kehtaa kertoa sille naapurille, että mulle tehtiin just 10 000 euron sulakekaappiremontti aivan turhaa, kun tein sen päätöksen itse. Niin ja sitten se on se seuraava myyjä, joka kokee sen nahoissaan, vaikka käyttäytyisi asiallisestikin, niin sitten ollaan niin kuin karvat pystyssä heti. Ja mulla on kesältä kokemus siitä nimenomaan liittymämyyjästä, joka kauppakeskuksen käytävällä istui viereen ja alkoi myymään ja siitä tyylistä tuli mulle heti sellainen niin kuin vastenmielisyys ja kategorisesti, ystävällisesti toki, mutta kategorisesti kieltäydyin hänen tarjouksistaan ja sitten lähdettiin siinä porukalla jatkamaan matkaa ja siinä sanotaan, että 50 metriä kun oli kävelty, niin mä täysin, että toinen oli perkele aika hyvä diili, että sen olisi kannattanut ottaa, mutta kun oli päässä vaan se, että ei. En osta sulta mitään. Eli en edes niin kuin miettinyt sitä sen tarkemmin siinä, mitä hän sanoi, koska vaan oli päässä se, että en osta sulta. Niin, no joo, tietysti aika paljon myynnin asioiden kanssa ollut tekemisissä, se tietysti vaikuttaa siihen ajatteluun. Tunnistaa tyylejä. Varmaan se aika hyvin toimii, koska sitä koko ajan tehdään. Joo, siis en sano sitä, että eikö se toimi. Siksi sitä tehdään tuolla mallilla, paremmastakaan ei tiedetä ja se toimii. Sieltä saadaan riittävästi kauppaa niiltä ständeiltä, joten sitä kannattaa toteuttaa. Toisaalta niissä toimissa massa on niin valtava, että se on aivan sama, minkälainen siellä on. Jos ajatellaan nyt vaikka puhelinliittymät, niin sehän on aivan niin kuin reikäpäistä touhua. Sä otat jonkun pätkän, irtisanot, saat vähän halvemmalla, se sama dealeri tarjoaa sulle vieläkin halvemmalla, jota sä et löydä mistään. Joten siinä leikissä se on ihan sama. Tai sitten se, että jos sulla nyt on se kattoremonttifirma 2 vuotta pystyssä ja alveja et maksa kertaakaan, niin se on aivan sama, mitä sä siellä teet, valitettavasti. Tai se, että siellä on selkeästi huijataan vanhuksia. Kohderyhmä on ihmiset, jotka ei enää kykene sitä tekemään. Tai ei jaksa vastustaa. Ei jaksa vastustaa ja siellä on ihan aikuisia terveitäkin ihmisiä, jotka ei vaan jaksa vastustaa sitä enää sitten. Mutta kyllä se on niin, mä näen sen niin, että se ei vaan kuulu enää moneenkaan paikkaan. Ja kyllä mulla tuossa olin myyjän mukana, joka on tehnyt hyvin pitkää myyntiä ja aloittanut sieltä ehkä niin kuin sellaisen niin kuin mielikuvan maailman kärki 3 sijalta oleva eli toimistotarvikemyyjä ja aloittanut vielä sinä aikana se sanoa, että jos sä että mentiin vaan ovesta sisään ja jos olit päivän 3, joka sinne tulee tai 5, niin sä olit hävinnyt sen leikin. Että tavallaan se oli sitä sellaista niin kuin rajua luukuttamista, mutta hän sanoi, että kyllä hän sen näkee, että ei enää toimi se taktiikka silloin, kun me puhutaan yritysten välisestä myynnistä tuossa, niin ei se vaan toimi enää. Ja sanoi, että hänellä on ollut valtava työ ja hän tekee edelleen työtä sen kanssa, että se sellainen niin kuin luukku X-nimi ei tuuppaa hänelle päälle. Ja päivän aikana mä sanoinkin hänelle sitten, että hyvin sä oot onnistunut siinä, mutta hetkittäin sinusta se sieltä paljastuu ja heti näki asiakkaan. Ja tämä oli niinku se ehkä tärkeänä, että mä valmentajana mukana myyntikäynnillä näin
asiakkaan kehonkielessä ja ilmeessä, kuinka hartiat kiristy ja kaulan jänteet kiristy, kun sieltä alkoi tulla tämä, keksitään nyt nimi, Luukku Juha alkoi tulla päälle. Että tahtomattaan ja tietämättään myyjällä puski se sellainen luukuttaja, pökerryksiin puhuja, niin asiakkaan kehon kielestä näki sen. Sitten mä kysyin myyjältä, että huomasitko? Sanoin, että ei. Sanoin, että niin, mutta tämän takia just valmentaja vieressä on hyvä, koska se näkee sen. Ei ihmiset enää siedä sitä. Sen aika on mennyt jo. Ihmiset on tietoisia asioista ja tarjoajia tällä hetkellä on paljon. Niin siis mun mielestä ehkä paras keino tuossa mielessä on miettiä itseään asiakkaana ja jos nyt ajattelee sitä, että on vaikka tietyt juhlat tulossa ja nyt sä tarvit jotain niitä juhlia varten, niin jotain vaatetta ja sä meet no sanotaan nyt, ei kaupallinen yhteistyö, mutta sanotaan nyt, että sä menet Stokkalle vaikka tuosta noin. Niin jos se myyjä alkaa heti tyrkyttää sulle jotain takkia tai jotain tiettyjä housuja tai jotain tällaista, ennen kuin on niin kuin selvitetty, että mihin sä oot tarvimassa, niin mikä on fiilis? Ei kauhean hyvä. Tietysti nyt se, että jos on yrittäjä myy jotain vaikka nyt putkiremontteja, niin eihän hänellä ole sitä, että hänellä olisi tuossa nyt niin kuin kattoremontit ikään kuin takataskussa, että jos asiakas nyt sitä kaipaa. Mutta se, että kyllä sun pitää niin kuin selvittää, että onko se asiakas otollinen tälle putkiremonttihommalle. Etkä se rupea niin kuin väkisin myymään sitä putkiremonttia. Ihan niin kuin semmoinen itsestäänselvä asia, kun miettii itseään asiakkaan. Mutta sitten kun yrittäjä on myymässä, niin se saattaakin niin kuin kadota se ajatus. Jos nyt on tässä jonkun kanssa keskustelemassa, niin kyllä me nyt sille myydään. Joo, ja sitten tietysti tosiaan se, että mikä erityisesti nyt niin kuin yrittäjän asemassa on syytä muistaa, että niin kuin jos sitä lisäkauppaa joskus haluaa, niin tällä taktiikalla, jos sen ekan kaupan saa kotiin, niin ei sitä lisäkauppaa ei kyllä tule sitten. Ei, silloin täytyy olla ylivoimaisen hyvä tai ainut maailmassa tuote, jota ei mistään muualta saa, niin asiakas voi sen anteeksi antaa, tai sä ehkä saat sen paikattua jollain muulla, mutta en mä nyt lähtisi kokeilemaan sitä pyörryksiin puhumista kyllä oikeastaan niin kuin missään bisneksessä. En edes siellä standimyynnissä, mutta kun se on maailma, johon nyt ei voi vaikuttaa. Niin, muistelen, oliko jossain Turun Sanomissa taisi olla silloin aikanaan juttua liittymämyyjä, joka myi päälle 100 tonnilla, tai siis tienasi yli 100 tonnia, niin kyllä hän puhui nimenomaan toisenlaisesta myynnistä. Eli siis siitä nimenomaan, että ollaan ystävällisesti ja kysytään ja keskustellaan asiakkaan kanssa, selvitetään, että mikä olisi oikeasti tarve. Ja sitten jos nyt tämä sunkin esimerkki, jos se olisi antanut tavallaan niin kuin nopeammin, että hei, että se ei olisi puskenutkaan niin kovasti päälle, niin sä olisit saattanut olla, että no hei, sanoppa uudestaan toi, mikä se sun tarjouksessa olisi. Mutta asiallinen lähestyminen. Mitä sä oikein yrität? Sitten mennään asiaan, jota tämä studio tällä hetkellä suorastaan uhkuu, eli komeus, kauneus. Ulkonäkö. Kyllä me ajatellaan, että kauniit ihmiset on tehokkaampia, tuloksekkaampia myyjiä. Ja ei kai siitä mihinkään pääse, että kyllä se kaunis ihminen vetoaa. Varsinkin jos nyt sattuu olemaan vielä semmoista mitenkäs tämä nyt, potentiaalinen seksuaalisen kiinnostuksen kohde, vaikka nyt ei olisi mitään semmoista aikomustakaan, mutta kyllä se kiinnostaa. Niin, siis joo, kyllähän tietynlaiset, ja tästähän kai on tutkimustakin olemassa, nyt en sitä ole tähän
kaivannut eikä ehkä tarvetta ole, mutta kyllähän se tulee meidän liskoaivoista, että kun se ihminen, joka vetoaa meihin jollakin tietyllä tavalla, ja se meidän jokaisessa mielessään se kauneus on erilaista, ja se tulee liskoaivoista, se on siis primitiivireaktio, joka laukaisee sen, että tuo on potentiaalinen parittelukumppani, eli suvun jatkamiseen voisi olla oivallinen, ja se on se tietty muotokieli, joka meidän, että se on kasvojen muoto tai nenän muoto, silmien muoto, kaikkien näiden ihon kunto, jotakin muuta. Kyllä sillä merkitystä on, mutta sitten, että niin kuin, kyllä mä ennemminkin sanoisin, niin kuin sillä lailla kumoaisin tämän, että kyllä ihmiset kuitenkin sitten lopulta ostaa sen, minkä ratkaisee heidän ongelmansa paremmin, myy se sitten minkä oloinen ja näköinen. Jokainen ihminen on kaunis tavallaan, että se, että jos sä ajattelet peilin edessä, että tuolla on paljon komeampi tai toi on paljon kauniimpi, että mä en voi saada ainuttakaan kauppaan, niin se on paskapuhetta. Kyllä. Että kyllähän me niin kuin jokainen saadaan, että ihminen ostaa sen ratkaisu ja sen, mutta kyllä sille on merkitystä, tietyllä tapaa sillä on merkitystä, että kuka se vastapuoli siellä on. Mutta se mun niin kun, se, että ei tästä nyt tarvitse kirmata kaikkien kirurgille korjailemaan ulkonäköä johonkin suuntaan. Joittenkin vaan. No en mä tiedä, sekään on ratkaisu. Katoin yhtä näyttelijää lempisarjassani, en sano nyt nimiä, mutta sanotaanko nyt näin, että ne kaikki 100 kauneusleikkaukset ei ole millään lailla onnistunut ja huippunäyttelijä on tavallaan, hänellä on yksi ilme, vaikka hän yrittää ilmehtiä montaa eri ilmettä. No joo, mutta mun mielestä niin kuin kaikista tärkeintä se, että sanotaan näin, että et pukeudu edes siististi ja pukeudu puhtaisiin vaatteisiin ja pukeudu sen bisneksen mukaan, missä sä oot. Tämä on vähän sama asia kuin se, että sä meet kivijalkaliikkeeseen, sä meet toimistolle, minkä tahansa sen niin kuin myyntipisteeseen esimerkiksi tai asiakkaan luo tai mitä tahansa. Ja jos siellä on paikat ihan sekaisin tai sotkusia tai ne notkuu paperipinoja ja pölyä ja niin kuin siellä on 10 vuoden kauppakamarilehdet lukematta tai jotakin, mutta tässä ei ollut nyt mitään, tämä ei ollut kaupallinen yhteistyö eikä tämä ollut viestintä kauppakamarin sisältö olisi huonoa, mutta se oli nyt ensimmäinen lehti, joka tuli mieleeni, olkoon nyt mikä tahansa, poistetaan editissä se nimi sieltä, mutta niin kyllähän se on viesti siitä niin kuin, no en tiedä mikä se viesti on tai se, että sitä ei ole ajateltu sitä viestiä, että miltä se meidän toimitila tai myymälä tai joku muu näyttää. Että osa kivijalkaliikkeistäkin niin saisi jo lisää myyntiä sillä, että ne siivoisi siellä. Ne tekisi tavarat paremmin näkyville, mutta kun ne on sellaisia vuosikymmenten kerroksia, sitten kun niitä vuosikymmenten kerroksia on riittävästi, niin sitten niistä tulee retrokauppoja, niistä tulee taas mielenkiintoisia, mutta sitä ei kannata lähtökohtaisesti lähteä rakentamaan. Mutta sama pätee siihen niin kuin ulkoasuun, että niin kuin valitettavasti se, että se on sama, minkä näköinen se ihminen on, mutta jos ruokalista on paidalla ja sä oot tullut myyntitapaamiselle tai sä oot myymälässä tai sitten kohdataan jossakin verkostoitumistapahtumassa, niin kyllähän sulla on vähän sellainen niin kuin podcastissa helppo tässä näyttää, niin kuin yritän otsallani ilmehtiä mikroilmeitä, sellainen kun nenän varsi nyrpistyy sellaisen aavistuksen millisekunnin ajaksi, on vähän sellainen epäluulo ja mietintä, että onko tuolla ihmisellä välttämättä kaikki hyvin. Se ei tarkoita, että olisi elämänhallinta kokonaan pois, kun kaikille ihmisille ne ei vaan niin kuin, they don't give a fuck. Siis ne ei niin kuin anna yhtään ajatusta sille, että mitä ihmiset ajattelee heistä, joka on ihan hyvä. Mutta taas konteksti, missä sä oot, ketä sä haluat saada niin kuin asiakkaaksesi, kenelle sä haluat myydä sun tuotteita ja palveluita, niin kyllä siinä pitää vähän miettiä. Kun välillä ihmettelee tuolla, että kun jengi tulee niin kuin krokseissa tonne tai sitten on se ruokalista siinä paidalla tai
se pikkutakki on 6 numeroa liian pieni. Niin se, että mieluummin se oikean kokoinen siisti kauluspaita, se ei tarvi pikkutakkia, että jos ei se enää mahu päälle, niin älä vedä sitä päälle, kun enää ei ole niin formaalia, että pitäisi olla pikkutakki, että saisi kauppaa aikaiseksi. Et se kaunis ja komea tässä kohtaa meni se, että näyttäisi nyt vähän edes ihmiseltä, niin se riittää. Niin se justiin se niin kuin kauneus kautta komeus, niin siitä saa hyötyä, mutta se ei ole sellainen etumatka, joka olisi niin kuin, saavuttamaton. Ja toi on hauska, siis mulle tuli nyt mieleen pikkupaikkakunnalla 2 elektroniikkakorjaajaa, joista toinen, molemmat muistaakseni jo teki töitään niin kuin kotinsa yhteydessä, oli paja. Ja toinen oli semmoinen, että kun sä astuit sinne sisään, niin oli pöytiä täynnä. Jokainen voi kuvitella, että siellä on televisioita ja videoita ja kaikkia mahdollisia laitteita ja kaikista mieluiten on niin kuin, ne on avattu ja siellä niin kuin transistorit ja piuhat ja kaikki niin kuin levällään ja sotkuista ja sitten sellainen kuten entinen matematiikan fysiikan opettajani sanoi, että hän on sellainen ihminen, joka mahtuu pöydän alle seisomaan, mutta ei makaamaan, niin sen tyyppinen kaveri istuu siellä perällä ja hän ei nouse seisomaan, kun joku tulee sinne, koska ei nyt jaksa. Sitten on toinen korjaaja, jolla paja on vimpan päälle. Hänellä on sellaiset haalarihousut, siniset haalarihousut ja niin kuin ymmärrettävästi toinen on rentokaveri, toinen on vähän sellainen tiukkis. Niin jos sulla on kiire saada se laite nyt korjattavaksi, niin sä menet sille siistiin paikkaan, missä on niin tiukkiskaveri, ja sitten jos ei ole niin väliä, niin sitten sä menet sinne toiseen paikkaan, koska se on vähän halvempi. Tai sitten tietysti ihmisillä on oma niin kuin suosikkiinsa näistä. Mutta just se, että sä tietyllä tavalla valitset asiakaskuntaa tuommoisessa tapauksessa. Et siis se, että niin jos sä myyt persvakoäijille työkaluja nyt esimerkiksi, niin siinä voi olla hyötyä, että sä olet itse persvakoäijä. Ja voi olla haitaksi se, että sit jos sulla on se pikkutakki päällä. Joo, ja kyllä se, ja sitten valitettavasti se on myöskin niin, että oot vastakkaista sukupuolta ja olet nuori, niin se saattaa olla, ja tämä ei mene nyt edes sinne niin kuin kaunis komea, mutta se, että kyllä sitten myöskin se, että jos nyt satut vielä olemaan poikkeuksellisen näyttävä ja nuori ja vastakkaista sukupuolta, niin se saattaa kääntyä niin kuin vastaan, tai samaakin sukupuolta, niin se saattaa kääntyä vastaan, vaikka olisit kuin helvetin pätevä siinä tekemisessä. Että se on kumma se ihmismieli tavallaan, miten me mennään, ja tästä päästäisiin tietysti nyt sitten kaiken näköisiin keskusteluihin, jonka me ei haluta mennä, on myöskin siitä, että miten me aliarvioidaan, vihataan toista sukupuolta tai jotakin muuta, mutta kyllähän sitä on ja sitä tapahtuu. Että ei se niin kuin, tämä kaunis ja komea osasto menee täysin tasan siihen tunneosastoon, joita valintoja me tehdään tiedostamatta siinä hetkessä, että miten me suhtaudutaan toiseen ihmiseen, halutaanko me tehdä ton kanssa ja niin edespäin. Mutta se, että kyllä se mun niin kuin konkreettinen vinkki on se, että puhdas paita ja tukka kammattu ja niin viikset suunnilleen sinne suuntaan, niin se riittää jo. Ja sama pätee myöskin siihen yleiseen ilmeeseen ja siisteyteen siellä toimistolla. Että niin kuin, ja joku mulle joskus opetti aikanaan, että reppurin eli myyntiedustajan auto pitää olla aina siisti sisältä ja ulkoa, että kun sä et koskaan voi tietää, että milloin se asiakas istuu sinne kyytiin ja
ai että kyllä sitä on itsekin siihen ansaan lauennut, että sitten yhtäkkiä asiakas onkin, että mennään lounalle, mennään sun autolla ja sitten siellä on jalkatila täynnä kahvikuppia ja kuittia ja kaiken näköistä, kun on reissussa ollut vaan kiire ja muuta. Sitten taas toinen ihminen opetti minulle, Kimmo opetti minulle aina, tai minä opin sen Kimmolta, että aina kun auto pysähtyy, niin ennen kuin lähdetään autosta pihalle, niin kerätään ne matkan aikana syntyneet roskat ja kannetaan ne sinne huoltoaseman roskikseen. Auto pysyy koko ajan siistinä. Kyllä. Ja välillä Kimmo siivosi kaikki vielä käsittelemättömät kuititkin roskikseen, niitä bensakuitteja etittiin kissojen ja koirien kanssa. Niitä ei kannattanut koskaan jättää keskikonsoliin tai Sprinterin etulokeroon. Yhä ylös yrittää. Sitten mennään seuraavaan ominaisuuteen, joka yrittäjällä pitää olla, jotta voi menestyä myyjänä, on sellainen sinnikkyys, että se haluaa väkisin nimen paperiin. Nyt ja tuohon jo viittasitkin siihen, että ei kuunnella. Onhan näitä legendaaristen myyntikouluttajien viisauksiakin siitä, että kuinka monta kertaa se ei pitää kuulla, että se ei vieläkään pidä paikkaansa. Oliko se 6 kertaa ja miten se nyt oli, ja onhan siis tiettyyn rajaan asti, tai siis se ei välttämättä ole raja, se on tyylikysymys, mutta että onhan sinnikkyys sinänsä hyve, että se ei ole vaan niin, että kerran kysyit kauppaa, niin ei tullut, niin sitten se loppuu siihen. Vaan että niin kuin keskusteluja jatketaan jollakin aikavälillä. Palataan asiaan. Niin siis kyllä tässä on kysymys, että se sinnikkyys on hyvä. Siis meillä monesti jää kauppa saamatta sen takia, että se aggressiivisen odottamisen taktiikka. Me laitetaan tarjous ja jäädään aggressiivisesti odottamaan ja sitten asiakas soittaa, kun se on valmis. Mutta se, että kyllä meillä pitää olla sitä sinnikkyyttä saada se päätös, ja se on se kyllä tai ei, mutta tehdä se asiakkaalle selväksi, että, ja tämä on myös yksi, mitä harva tekee selväksi asiakkaille, on se, että se on ihan okei, että mä saan sulta vastauksen, joka voi olla ei. Se on mulle tosi jees. Pahinta on se, että jää roikkumaan, mutta niitä jää roikkumaan sen takia, että me ei olla johdettu sitä, koska sä teet päätöksen ja koska saan soittaa sulle perään ja sitten soitetaan perään, että hei, ootteko te tehnyt päätöksen ja mihinkä lopputulokseen tulitte. Et kykyä johtaa sitä ostoprosessia niin, että se päätös sieltä saadaan. Ja tässä kohtaa se, että kun asiakas sanoo, että tämä ei nyt tunnu mulle oikealta tai mä en kyllä nyt osaa tehdä päätöstä, niin se ei ole sellainen, että varsinkaan, että mä en osaa tehdä päätöstä tai mä en niin kuin halua tehdä tätä. Niin sitten se monillahan tippuu ne hanskat, että no joo, okei, ei sitten. Vaan se olisi se lempeä kysymys, että hei, mikä saisi tekemään sun päätöksen, että mikä on se isoin asia, jota sä vielä mietit. Tai saanko kysyä, että sä sanoit jo ei ja mä otan sen vastaan, mutta että mistä se jäi kiinni, että mikä on ne jutut. Että me vähintään edes opittaisiin sieltä, että se sinnikkyys siellä pitäisi olla. Mutta se prosessi sieltä, että me otetaan se jollakin lailla se vastaus, mutta se ei ole väkisin se vastaus, vaan me saadaan se vastaus sieltä. Tämä sama myyjä myös kertoi mulle siitä, että kollegat on aiemmin kiertänyt heidän mukanaan ja hänellä on yksi kollega, joka se on sellainen myyntimies Mynttisen perikuva. Todella kiva tyyppi ja asiallinen ja muuta, mutta saakelin määrätietoinen ja kova kilpailuhalu ja tekee kyllä kauppaa, ei siinä mitään. Mutta sanoin, että se oli hänen mukanaan ja otti sitten yhden tilanteen haltuun tai se oli sellainen yhteisasiakas ja hänen tyylinsä on se, että he käyttää vielä tilauslomakkeita, tilauslomakkeeseen kääntää sen asiakkaalle, että no niin, eikä laiteta nimipaperiin. Ja sillä on kynä kädessä ja se tuijottaa niin syvälle sieluun ja niin kauan, että se asiakas tarttuu siihen kynään ja se ei sano sanaakaan.
Ja tämä myyjä, jonka mukana olin, niin se sanoi, että tämä asiakas soitti, tai kun hän seuraavan kerran soitti, että he tulisi käymään, niin se kysyi, että eihän tämä sun kollegas ole mukana. Ja sitten kun hän sanoi sille, että ei ole mukana, hyvä, ja se ei koskaan astu hänen myymäläänsä enää uudelleen. Että myöskin sellaisen aika on tietyllä tapaa on ohi, että me väkisin se puristetaan. Ei ihmiset halua enää sellaista. Ei ne halua. Vaihtoehtoja on, ihmiset on tietoisempia, ne jotka ei ole tietoisia, useimmat haluaa miettiä yön yli osa luontaisen toimintamallinsa kautta, ne haluaa varmistua, että niitä ei ja sitten valitettavasti tietysti on se, että joissakin tapauksissa ihmiset etsii sitten sieltä, mistä verkosta halvimmalla saadaan, se voi olla joku Kiina-vaihtoehto, kenties se voi olla jopa samaa kampetta, mitä siellä on, mutta silloinkin mun mielestä niin kuin myyjä voi katsoa, että silloin ei ole tehnyt itseään riittävän tarpeelliseksi, että se ostaisi sinulta sen. Ja kun kaikkia me ei voida saada kuitenkaan haaviin, että jokuaan aina löytyy sellainen, että silloin sun ei kannata käyttää siihen asiakkaaseen mun mielestä aikaa, jos se aina hakee verkosta halvimmalla, mistä muualta saa. Mutta väkisin nimet paperiin ei missään nimessä. Ei missään nimessä, mutta asiakasprosessin määrätietoinen johtaminen alusta loppuun ja kertoo, että mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan, niin johtaa niihin kauppoihin. Ja asiakas on silloin tyytyväinen, että hänetkin on johdettu polun läpi. Niin just se, että jos sen saa sen ein sieltä. Siis yksi asia tietysti, mitä puhuit tuosta sinnikkyyden puutteesta, tai siis se, että sitä myyntiprosessia, ostoprosessia, kummasta nyt sitten puhutaan, mutta sitä ei johdeta siihen, että saa sen jonkin vastauksen. Tietysti se, että yrittäjä pelkää sitä ei-vastausta sieltä, että jos hän nyt taas kysyy sitä asiaa, niin sitten sieltä varmasti tulee se ei. Että jos mä odottelen, niin ehkä sieltä sitten tulee se joo, ja sitten hän pitkällisen odotuksen jälkeen on asiakkaaseen yhteydessä, että ai niin joo, että eihän ole muistanut tätä asiaa nyt niin kuin ollenkaan, taikka jotain muuta. Eli ihan olisi ollut ok aikaisemminkin olla yhteydessä, jos nyt sitten jossain vaiheessa on yhteydessä. Mutta että se, että kun sen ein sieltä saa, niin se, että sitä ei yritetä kumota niin kuin aggressiivisesti, vaan että okei, se oli ei nyt. Tilanne voi olla toinen, riippuen nyt sitten mitä myykään, niin se voi olla toinen 2 kuukauden päästä tai puolen vuoden päästä tai vuoden päästä. Eli että sitä asiakasta ei unohdeta, vaan pidetään jollain tavalla luupissa. Ei tarkoita sitä, että soitellaan, että no mitäs nyt, entäs nyt, vaan että markkinointia, sähköpostimarkkinointi esimerkiksi hyvä väline tässä, että pysytään mielessä. Ja mun mielestä se isoin kuitenkin se, että tietäisi vähintään miksi ei. Se on se minimitieto, mitä sun pitää saada. Että kiitos kun sanoit ei, että mä hyväksyn sen, mutta että mitä pitäisi muuttua. Että sä sanoisit joo, että mikä se oli se syy. Ja sit voi olla, että se vastaus on ja sä ymmärrätkin, että okei, me ollaan ymmärretty toisiamme oikein tai mä en ole osannut kertoa sille riittävästi tosta. Ja sä saat asiallisesti sen perusteltua siinä ja pääset ehkä kääntämäänkin jopa sen, mutta se ei pidä sisällään pakon tunnetta, vaan sitä, että me ollaan nyt selvitetty ja selitetty, että me olemme ymmärtäneet pois. Mutta se vaatii sen, että hei, sopiiko, että kysyn sulta vielä, että niin kuin miksi, että mikä olisi saanut sut, että mä hyväksyn sen. Jos me sanotaan tämä lause ääneen, niin silloin me pyydetään lupa siihen ja jos hän antaa luvan siihen, niin silloin hän yleensä avautuu myöskin sulle ja saat vähintään tietoa rikkaampi sieltä. Ja siitähän tässä kaikessa on kysymys lopulta. Yritys hyvä 10. No sitten, jotta yrittäjä voisi olla menestynyt myynnissä tai voisi menestyä myynnissä, niin on se, että pitäisi olla rahan ahne. Ja tästä me puhuttiin itse asiassa Janne Koon kanssa, että kyllähän yrittäjän pitäisi rahalle olla jossain määrin perso. Ja Suomi kaipaisi enemmän yrittäjiä, jotka oikeasti haluaa tienata paljon rahaa. Onhan se lopulta se perimmäinen motiivi siellä se, että sä haluat tienata nyt vähintään sen elantosi ja jotta yritys voi pyörä, niin tarvitaan sitä rahaa. Sillä tavalla pitää olla rahanahne. Mutta sitten se, että
missä vaiheessa mennään epäterveen puolelle, eli se, että se rahan ahneus alkaakin näkyä epäeettisenä toimintana esimerkiksi. Joo, kyllä mä allekirjoitan siinä mielessä, että kyllä suomalaisten tai yrittäjän pitää olla rahanahne ja pitäisi olla enemmän kuin ovat nyt. Siitä kertoo, kun yksi valmennettavani kertoi siitä, kuinka hän vei verhot lyhennettäväksi, asiakkaansa verhot lyhennettäväksi. Ja kysyy sitten, tai että loppusummaa 2 ison verhon lyhentämisestä, että mitä se on. Ja jos mä nyt sanoisin sulle, että mitä maksaa 2 ison verhon lyhentäminen, niin mitä sä heittäisit hinnaksi? No, en mä tiedä, Satku. Okei, sä heitit aika yläkanttiin. Mä arvasin 30 €. Hän yrittäjä oli työntämässä toisen yrittäjän käteen 7,5 € per verho laskua. Ja no siinä kohtaa tämä mun asiakkaani oli kouluttanut tätä ompelijaa, että nyt perkele tämä loppuu tämä tällainen pelleily, että niin kuin se on 100 verho tai jotakin muuta per verho. Mutta siinä nähdään, että me tehdään aika monesti se niin kuin loukku itsellemme siitä, että me laskutetaan liian vähän ja ei osata arvostaa, ei osata arvottaa sitä niin kuin omaa aikaa ja rahaa. Te olette varmaan Jannen kanssa siitä nimenomaan juuri tästä tuntihinnoittelusta ja muusta puhunut, mutta ei mennä siihen tänään. Mutta sieltä se tulee. Kyllä meillä pitää olla sitä sellaista tervettä käsitystä. Myyntikompetenssianalyysissä puhutaan myöskin rahan käsite on yksi niin kuin myyjän taidoista ja juuri siitä sellainen terve suhtautuminen. Muistaakseni määritelmä nyt menee niin, että on terve suhtautuminen rahaa, ei pelkää laskuttaa käytetystä ajastaan niin kuin oikeudenmukaista summaa. Että se itsekunnioitus ja kaikki muu siitä, että mun pitää tehdä rahaa, jotta mä voin tehdä hyvää niille asiakkaille. Mutta kun siellä on se hiuksen hieno, toisaalta meillä on niin kuin kahtia jakautunut mun mielestä on se, että osa myyjistä ei uskalla tarjota kalliimpaa tai enemmän tehdä sitä lisämyyntiä jo siinä vaiheessa, koska ne pelkää, että ne menettää sen kaupan. Tästä on tehty varmaan yksi ensimmäisistä videoista 2009. Ja sitten taas toinen ääripää on se, jossa yritetään, että siinä kohtaa, kun asiakas alkaa avaa sen lompakon, niin sitten alkaa se valtava kiima, että no entäs vielä tämä, entäs vielä tämä, entäs vielä tämä. Ja siellä me mennäänkin se tavallaan niin kuin, että yritetään pumpata se kaikki mahdollinen raha pihalle pois. Ja siellä tulee se piste jossakin kohtaa asiakkaalle, että ei jumalauta, että mennään nyt vaan tällä. Että sen rajan kyllä ihminen tunnistaa. No se on tietysti ongelmallista se, että harva meistä uskaltaa puhua siitä budjetista ääneen jo siinä vaiheessa, kun aloitetaan sitä kaupan tekemistä. Mutta se, että se jotenkin se maksimointi, niin asiakas tunnistaa sen rajansa ja sitten se vetää kyllä tosissaan liinat kiinni sieltä, että kun sitä yritetään pumpata pois. Tai saita sitten tällainen, että tätä näkee hyvin paljon, tuolla on kouluttajia, valmentajia tai konsultteja, joilla ei ole hintoja nettisivuillaan ja sitten hinnoittelu perustuu täysin naamavärkkihinnoitteluun. Että jos sä nyt satut olemaan se yritys, joka on niin kuin maailman suurin korporaatio, niin siltä otetaan 10-kertainen hinta, koska kyllähän maailman suurimmalla korporaatiolla on ehkä rahaa, niin otetaan se pois. Ja sitten se, että kyllä nekin sen tajuaa. Kyllä siellä joku tajuaa sen jutun. Niillä voi olla se budjetti aika loputon, mutta kyllä siellä joku tajuaa sen asian. Ja sitten se, että lopulta Suomi ja maailmakin on aika pieniä paikkoja, että kyllä niistä ne niin kuin hinnat tiedetään sitten.
Ja se on se yksi sellainen raha-ahneuden, että jos sä olet laskuttanut tolta tonnia, sit sä otat tolta niin kuin 10-kertaisen hinnan tai 5-kertaisen hinnan, niin se on jo epäterve tilanne. Niin toi on justiin se tommonen niin kuin viimeisen sanotaan, että niin, sen viimeisenkin lisäkaupan puristaminen sieltä niin on taas yksi potentiaalinen surma sille jatkokaupalle, eli asiakkaalta meni maku tähän hommaan. Ja tietysti se, että sitten tullaan niin kuin rahanahneudessa, voidaan mennä taas niin kuin siihenkin, että alkaa tulla ylimääräisiä kuluja, ettei tämmöisistä ollut puhetta myyntihetkellä, niin se on tietysti niin kuin toinen juttu. Mutta sitten sellainen, ja mikä on vähän kieroutunutkin, että se rahanahneus saattaa johtaa siihen, että kauppaa haetaan esimerkiksi isoilla alennuksilla, mikä taas sitten tavallaan niin kuin yrittäjältä on silloin ehkäpä jäänyt se lopullinen laskelma tekemättä, että nyt kun mä yritän saada tämän kaupan tällä alennuksella, niin itse asiassa mä olin rahanahne, mä halusin kauppaa, mä annoin alennusta, mä tienasinkin vähemmän. Mutta se, että just se, että missä vaiheessa mennään siihen, että alkaa tulla esimerkiksi sellaisia lupauksia, jotka ei pidä paikkaansa, just jotain, että tämä tuote tekee, joo kyllä tämä senkin tekee, vaikka ei oikeasti tehnyt. No sitten tietysti harmaalla alueella ollaan ehkä silloin, kun luvataan palvelulta jotain, mitä ei sillä hetkellä tiedetä, että miten tämä tehdään. Että onko se niinku, onko se ok? Tavallaanhan se on, että jos se pidetään, jos se on niinku oikeasti aikomus se pitää, niin sit onko se ok, että luvataan, että joo, kyllä. Tämähän on softapuolellahan tämä on niinku, softamyyjien mukaan kaikki onnistuu ja siinä on tietysti se tilanne sitten, että sitten lupauksen lunastaa joku muu, joka tietää paremmin, että no ei tämä onnistu tai ei ainakaan tuolla rahalla. Mutta jos ajatellaan yrittäjää itseensä, niin mä olen kyllä taipuvainen sanomaan, että kyllä se on ok luvata jotain, mistä sä et vielä tiedä, että miten tämä tehdään. Jos sulla on niinku oikeasti... Jos sulla on vakaa aikomus pitää se ja jotenkin se oikeasti niin kuin toimittaa se, niin kyllä mä niin kuin kans myös sen, että ja kyllä mä muistan sen, että aikanaan Digiboxit, kun vaihdettiin Suomi Digiin, niin kyllä mä olen messuilla esitellyt sitä tuotetta, joka myöhästyi, ettei saatu sitä. Siellä on pelkkää peltikuorta. Mutta kyllä se esiteltiin siihen tapaan, että me tiedettiin, että mitkä ne ominaisuudet tulee olemaan. Ja tiedetään, että se saadaan, mutta se oli vaan tietyistä syistä. Tuotanto oli venähtänyt ja sitä ei oltu saatu. Merikontti oli Suetsin kanavassa poikittain. Ja tämä oli totta kerrankin suunnilleen. Mutta kyllä mä siinä kohtaa sanoisin, että niin kuin aivan liian usein me sorrutaan myöskin tuossa siihen, että me hiotaan ja hinkataan sitä valmista ja lopullista tuotetta niin kauan, että sen aika menee ohi versus se, että me yritettäisiin myydä se ja testattaisiin, että mikä se vastaanotto on ja lunastetaan sitten ne lupaukset tavalla tai toisella. Mutta sitten se, että jos se menee tavallaan, että sulla on olemassa oleva tuote ja se taipuu tiettyyn ja sitten sä alat vaan myymään siihen, että joo, kyllä se siihenkin taipuu ja tiedät, ettei se tasan tarkkaan tule taipumaan. Että siellä on se hiuksen hieno se raja, missä kohtaa se tehdään ja miten se tehdään. Niin ja tuossa kohtaa siis toki myös niin kuin sit taas se, että aika moni asiakas arvostaa myös sitä, jos sanoo, että en osaa nyt sanoa, että saadaanko toi tehtyä, mutta kyllä me yritetään. Kyllä. Että se voi olla myös niin kuin sellainen taas sitten sen kaupan mahdollistaja, kun sanoo rehellisesti, että tämä on tilanne, että en tiedä onnistuuko. Sitten tietysti se, että sit sä olet valmis, jos sä lupaat jotain, niin sit sä olet valmis, että jos sä et pysty itse sitä tekemään, niin sit sä ostat joltain muulta sen ja sit sä otat persnettoa siitä, mutta... Niin siis joka tapauksessa on kyllä se lähtökohta on se, että sit pitää kyllä niin kuin tarkkaan miettiä ja pitäisi olla etupeltoa mietitty se, että mihinkä meidän tuote ja palvelu venyy ja paukkuu ja mihinkä se jättää venymättä ja paukkumatta.
että tuoko se, että me venytetään tai kasvatetaan tai rakennetaan sitä tuotetta uudelleen johonkin yhden asiakkaan mielipiteeseen, niin tuottaako se enemmän kuin se, että se nyt jätetään tekemättä kokonaan. Ja tietysti jos tehdään jotain ihan uutta, niin kyllähän siinä nyt jokainen ymmärtää, sekä myyjä että yrittäjä että asiakas ymmärtää, että yrittäjä sanoo, että kyllä me pystytään tämä tekemään, ja asiakas ymmärtää, että tämä on vaikea, mutta että jos ne kerran lupas, niin kai se sitten tulee mieleen tuossa Cheekin tämän uuden kirjan tuossa kuuntelin, niin kun Lahden Mäkimonttuun rakennettiin lavaa, niin siinä oli insinööritoimisto oli sanonut, että juu onnistuu, ja sitten jossain vaiheessa tulikin kaupungin kanssa keskustelua ja todettiin, että ei tämä muuten näin onnistu, ja sitten piti ottaa vähän kommervenkkejä ja lisää rahulia, ja saatiin se lopulta se lava sinne, mutta että siinä oli ehkä puhuttu vähän suulla suuremmalla. Yritys vai erehdys? No sitten, jotta voisi menestyä, niin pitää tuntea kaikki. Tämähän on, myyjät on semmoisia, että myyjän puhelimessa on ihan jokaisen tyypin numero, ja se voi soittaa kenelle tahansa tässä näin. Ja eihän sitä mihinkään pääse, että mitä enemmän sulla on mahdollisuus soittaa helppoja puheluita, eli siis tutuille ihmisille soittaa, niin sitä todennäköisempäähän se kaupan saaminen on. Joo, tämä on nyt kaikista näistä sellainen, että tämän voi allekirjoittaa, että kyllä näin on. Siis tämä on tasan tarkkaan niin, että kaikki se, tätä voi katsoa kahdesta näkökulmasta. Siitä, että sä saat helpommin kauppaa, on kuin se, että sä tunnet paljon ihmisiä. Toinen asia, mikä on mun mielestä vielä tärkeämpi, on se, että kun sä tunnet riittävästi ihmisiä, jotka tuntee ihmisiä, joiden avulla sä voit auttaa sun asiakasta, niin sitä arvokkaampi sä olet heille myyjänä, yrittäjänä, yrityksenä, tuottajapalvelun tarjoajana. Koska jokaisella asiakkaalla on kuitenkin niitäkin, että mä en tarvitse mutta jos mä ton ratkaisisin, niin sitten mä voisin ostaa ton. Ja jos ei sulla ole verkostossa sellaista, että sä voisit soittaa jollekin, niin ei susta ole apua sinne. Mutta heti siitä tyypistä, joka sanoo, että no hei, itse asiassa, mäpä tunnen ton, niin soitapa tolle. Ja tässä kävin keskustelun yhden potentiaalisen asiakkaan kanssa, ja mä sitten heitin yhden business-tutun, vinkkasin heille, josta mä tiesin, että niin kun, tiesin jo lähtökohtaisesti, että tämä meidän kauppa tavallaan, niin tämä tulee syntymään tästä noin 3 vuoden sisään. Se on niin kuin tosi pitkässä juoksussa. Tämä oli vasta niin kuin tunnustelu- ja tutustumisvaihe, sen tyyppinen asiakas. Mutta mä tiesin, että tällä hetkellä ja he tarvii, ja hän sanoi sen jo suunnilleen ekassa lauseessa, mä tiesin, kun mä ohjasin kysymyksenä, niin hän vastasi siihen kysymykseen, niin mä tiesin, että hän tarvii tämän mun business-tutun apua todennäköisesti aikavälillä 1-2 kuukautta. Ja sitten mä sanoin, että hei, soitapa tämmöiselle tyypille, se tietää tästä ja se pystyisi auttaa sun asiakkaita just nyt tässä. Ja mä kuulin äänestä, kuinka kiitollinen se oli, ja se vielä varmensi, ja mä kuulin, kun se kirjoitti sitä siellä toisessa päässä. Ja siinä tullaan juuri se, että sulla on verkostoa, joka, et lähtökohtaisesti mä myin ensin kaverin sisään ennen kuin itseni. Mutta siellä on se kiitollisuuden velkapiste siitä, että Pasi auttoi mua, mä oon sille velkaa yhden. Kun mä tiedän, että se pystyy kuitenkin jeesaamaan siellä. Ja tämä on niinku tämä, että tuntee paljon ihmisiä, se on saakelin hidasta työtä, ja se vaatii sitä, että sä tunnet ihmisiä, joille sä voit soittaa, jotka kertoo, kenne kannattaa soittaa. Se vaatii sitä, että sä oot aktiivinen tietynlaisissa ryhmissä. Ja nyt mä en puhu, tai voi ne olla niitä maksullisia 3 kirjaimen torstai-aamun selkään taputtelukerhoja. Ne voi olla niitäkin, ne voi olla tosi hyödyllisiä. Ne toki kestää aina vaan sen, niin kuin, sen ajan, kun sä oot maksanut sen
jutun ja nyt taas sai lisää kavereita. Ne on hyviä paikkoja rakentaa, koska kyllähän niistä jää niitä tuttuja ja ystäviä, mutta se vaatii erilaista verkostoitumista livenä, siis kasvokkain jossakin eri jutuissa. Tutustumista, se on luottamuksen rakentamista, siellä jeesataan toista pyyteettömästi ja niin edespäin. Sitten se on myöskin sitä LinkedInin puolella esimerkiksi, olkoonkin ihan sama mitä mieltä sä siitä kanavasta olet, saat olla mitä mieltä tahansa, mutta kyllä se verkoston ja sen aidon verkoston rakentaminen siellä. Se, että sä tutustut ihmisiin, et vaan lähetä niitä kutsuja ja sitten jää sinne ja muuta, vaan tutustut aidosti ihmisiin. Koska se, että kun sä tunnet ihmisiä sieltä, niin sä voit niin kuin auttaa niin kuin toista siellä eteenpäin. Ja se on mun mielestä kaiken sen niin kuin tärkeä. Sulla pitää olla se verkosto ja se, että se verkosto tietää, mitä sä teet myöskin. Niin siis jos ajatellaan ihan, siis tulee tässä mieleen sellainen, että mitä tässä on niin kuin vuosien mittaan tullut yhteydenottoja yrittäjiltä, jotka tekee jotain spesifiä markkinoinnin saralla. On se nyt sitten koodaa nettisivuja tai kuvaa videoita tai valokuvia tai tekee graafista suunnittelua tai animointia tai mitä tahansa muuta tällaista, niin vuosien mittaan esimerkiksi ihan se, että olisi tullut kohtaamisia näiden tällaisten ihmisten kanssa tai he olisi lähettänyt edes sähköpostia, että hei mä teen tällaista, niin se on aina sellainen niin kuin piristävä yllätys, koska ei niitä tule. Eli siis se, että vaikka niin kuin ajatellaan, että markkinointialan ihmisellä on kontaktiverkkoa, on niin kuin kaiken näköisiä tekijöitä, niin enhän mäkään ole vuosien mittaan, en mä nyt ole penkonut ihan siis niin kuin verkostoon valmiiksi. Kaikki tekijät, joita mä suosittelen asiakkaille, on sellaisia pitkälti, joiden kanssa on tehty juttuja. On tehty sen saman kanssa, kun se on löytynyt se yksi tekijä. Mä en sano, etteikö olisi voinut tulla muitakin, mutta kun ei niitä yhteydenottoja tule, ei niitä kontakteja tule, koska ei yrittäjät ole aktiivisia siinä. Ja tässä mä voin katsoa ihan itse yhtä lailla peiliin, että en minäkään ole ollut tarpeeksi aktiivinen missään tapauksessa. Eli se, että jos ajatellaan se vaikka nyt, no animaattori on sellainen, että mä en tällä hetkellä osaa sanoa yhtä ainutta, että jos nyt pitäisi tehdä jotain niin kuin animointia jostakin, vaikka jonkin tuotteen toiminnasta. En osaa sanoa yhtäkään. Muutaman kanssa olen vuosien mittaan ollut tekemisissä, on tehty jotain projekteja, tekeekö ne enää, en tiedä. Mistähän mä löydän yhteystiedot, en muista edes nimiä enää, niin kuin sähköpostistakaan niin kuin varmaan sellainen projekti tehdä, että löytyisikö sillä, että kuka se oli. Ja saapa nähdä, tuleeko yhtä ainutta yhteydenottoa tämän podcastin jälkeen, sattuuko kukaan kuuntelemaan ja sattuuko olemaan sen verran aktiivinen, että laittaisi viestiä laita. Mä en lupaa yhtä ainutta projektia, mutta ei niitä projekteja sulle tule myöskään, tai siis ihan varmasti niitä ei tule, jos sä et niin kuin ota yhteyttä ja kontaktoi, siis jollain tavalla yritä verkostoitua. Eli siis niin kuin se, että, ja niin kuin, niin, että se ei tarkoita sitä, että se tulisi multa tai siltä joltain niin kuin mainostoimistolta, että tulisi suoraan siltä se keissi, vaan se voi olla just tällainen, että hei joku kysy, tunnetko ketään? No hei, tollainen kontakti tuossa on. Joo, ja sitten se niin kuin kaksi asiaa, vaikka nyt puhutaan LinkedInistä, joka nyt on oiva verkostoitumisen väline ja niin kuin paras siihen tällä hetkellä ehkä välineistä. On se, että on aktiivinen siellä, että se sun aamas tulisi siellä feedissä vastaan, sillä lailla sä pysyt aktiivisessa muistissa. B on se, että laita se profiilis kuntoon, että jos niinku, sun yrityksen tiedoissa lukee Terälahden Taivaanranta osakeyhtiö, niin se ei kerro mitään.
Että jos ei se sun huuda se sun profiilis, että sä teet animointeja tai sä teet jotakin muuta, niin en mä jumalauta sitä löydä sieltä, koska mä en muista sun nimeä valitettavasti. Enkä mä muista sitä sun Terälahden Taivaanranta Oytäkään, koska mä en yhdistä sitä mihinkään sellaiseen. Mutta kun kuitenkin LinkedIninkin algoritmi toimii niin, että jos sä haet sieltä sillä tehtävän nimikkeellä, niin kyllä se löytää niitä ihmisiä sieltä. Tai mä voin hakea sitä vaikka keskusteluista, niistä esittäytymisteksteistä, joita siellä yksityisviestien puolella on, niin mä toimin, kun mä lähden hakemaan ja joudun hakemaan, koska mun nimimuisti on todella huono tällä hetkellä, ei pysty niin kuin muistamaan millään. Mutta sitten mä löydän pala palalta niitä. Ja sitten on tietysti olisi sellainenkin, että mulla on tuolla tällä hetkellä useampia, kun mun kanssa verkostoituu, lähettää mulle verkostoitumiskutsu LinkedInissä, mä teen sen personoidun viestin. Ja mulla aidosti on mielessä se, että mä haluan tutustua ihmiseen, mä käyn katsomassa nettisivut, mä käyn tekemässä, siis tutkimassa, mitä siellä tehdään. Ja mua kiinnostaa aidosti, että minkälaisia asiakkaita ne just nyt haluaisi, koska siellä on paljon sellaisia, että mä tiedän, että niissä valmennusprojekteissa ja koulutuksissa tulee aina se joku keskustelu, että me tarvittaisiin tota. Mutta sitten jos sieltä ei tule koskaan minkäännäköistä vastausta, niin en mä osaa suositella sua. Osa suhtautuu, tämä on kummallista mun mielestä, että osa suhtautuu vähän sillain tosi vähätellen, että kun mä kysyn, että mikä on sun unelma-asiakas, ketä mun pitäisi laittaa teidän juttu sille. No ei kato, meillä on sellaisia, että ei me tarvita. No okei, teillä menee hyvin, että ei siinä mitään, unohdetaan tämä juttu. Ja sitten on niitä, joilta on kysynyt, mullakin on nyt 3 välineeseen, että mä oon kysynyt, että hei, kiitos verkostoitumisesta, siis kun teen videon, että kiitos verkostoitumisesta, että niin kuin olisin kiinnostunut tosta, että kerkeisikö joku tekemään demon. Että kun välttämättä verkkosivut tai mun aika ei riitä siihen, mä mieluummin otan sen, että vaikka sitten se vartin demo tai puolen tunnin demo, että ne näyttäisi mulle, miten se toimii, koska mulla on muutama keissi, jossa asiakas tarvisi juuri sitä välinettä. Mutta jos ei jumalauta vastata edes siihen viestiin, niin arvaa suosittelenko. No en, vaikka se saattaisi olla paras välinekin, koska jos se vastaanotto on niin kuin tollainen. No joo, tämä meni ränttämisen puolelle, mutta se, että se on pitkäaikaista työtä, se vaatii useita kokeiluita ja miten sä saat toisen ihmisen huomioon on parhaiten on se, että suosittele sitä jollekin eteenpäin, tee sille pyyteettömästi palvelus, niin kyllä se sitten ottaa sut huomioon siellä toivottavasti. Jos ei ota millään lailla huomioon, niin se on sitten mulku, sitä ei tarvi enää seuraavan kerran suositella, jos ei se ole tehnyt asiansa hyvin. Niin, voi laittaa CRM:ään kommentin. Mutta kyllä toi tunteminen ja toi verkosto, niin sen merkitys on vaan koko ajan kasvanut ja tulee kasvamaan, ei tule katoamaan yhtään mihinkään, mutta siihen pitää tehdä aktiivisesti työtä. Näin. Nyt meillä on kuva siitä, minkälaiseksi sun yrittäjä siellä pitää muuttua, jotta sä voit menestyä myynnissä. Eli siis ei tarvi oikeasti muuttua, sun ei tarvi olla luontaisesti supliikki, sä opettelet tarpeeksi, jotta sä saat keskustelun käyntiin, sitten sä kysyt kysymyksiä, sä saat asiakkaan puhumaan, sun ei tarvi osata puhua asiakasta pyörryksiin, eikä nimenomaan saa puhua asiakasta pyörryksiin. Sun ei tarvi olla kaunis tai komea, joo, siitä on apua, jos olet, ja totta kai meistä ihan jokainen on omalla tavallaan kaunis, mutta pidä huoli siitä perushabituksesta, että nyt ainakin siisti vaatetus ja hygienia on kunnossa ja näin poispäin. Sä olet sinnikäs sillä tavalla, että sä saat asiakkaalta päätöksen, sä viet sen myyntiprosessin tai ostoprosessin siihen johonkin vastaukseen, mutta sä pidät asiakkaan luupissa senkin jälkeen. Kauppaa voi tulla myöhemmin. Älä pysähdy siihen ensimmäiseen eihin. Ole tarpeeksi rahan ahne, mutta älä anna sen vaikuttaa siihen, että sä alat tehdä epäeettisesti sitä myyntityötä ja toisaalta älä myöskään vahingoita itseäsi sitä kautta, että sä myyt väkisin. Ja ihmisten tuntemisesta on hyötyä, eli käytä aikaa siihen verkostoitumiseen, vaikka se ei tuokaan todennäköisesti tuloksia saman tien, mutta ajan mittaan se kyllä jeesaa.
tässä nyt oli mun mielestä aika kattava lista siitä, että mitä noin yleisesti ajatellaan ja me puitiin ne asiat, pitääkö paikkaansa eikä pidä paikkaansa ja kuinka paljon ja miten sitä voi hyödyntää tai vähentää tai muuta. Jos nyt ajatellaan sitä, että myynti on yrittäjän tärkein tehtävä ja 3/3 ajasta pitäisi käyttää myyntiin ja markkinointiin, niin tässä oli semmoisia ohjeita ja mielessä pidettäviä asioita, joilla sitten sitä aikaansa voi käyttää hyvillä mieli siihen myyntityöhön. Kiitos Pasi tästä sessiosta taas. Kannustamme yrittäjiä myymään omalla tavallaan. Mitäs myyntikoulu? Pyörii osoitteessa myyntikoulu.fi. Sieltä on B2B-myyjän valmennusta on lähdössä, eikö niin, tammikuussa taas. Joo, tammikuun 12. päivä B2B-myyjän tehovalmennus, pienryhmävalmennus, kesto 6 viikkoa ja niin siellä on 4 paikkaa jäljellä. On siellä 18. joulukuuta asti etuhinta voimassa, löytyy myyntikoulu.fi etusivulta, pääset sinne. Sitten joo. Sitten kannattaa, jos sä johdat myyntiä, niin käydä tekemässä uusi johtajatesti. Pasirautio.fi kautta johtajatesti. Käypä tekemässä siellä. Se on ihan for free, ei tarvitse kirjoittaa eikä jättää mitään, jos ei halua, mutta saat testattua vähän, että missä se sun johtamisessa pissii. No niin. Loistavaa. Näillä eväillä Tuplaamo podcast päättää tällä kertaa. Jatkoa taas ensi viikolla ja siihen saakka ja siitäkin eteenpäin nyt vaan yritystä.